Joo, tässä taas. Miten sen meni? Jos äänestämällä voisi vaikuttaa, niin se olisi kielletty. tässä oli aika mielenkiintoinen tilanne Britanniassa, kun tämä Guardian niin kun lehti niin kun päätti kysyä, niin kun, ketä ihmiset äänestäisi vuoden henkilöksi. Time oli äänestänyt Elon Musk, niin lehti kysyi Britanniassa, että kenen te äänestäisitte vuoden henkilöksi. Vuoden henkilöksi tuli sitten ainakin tässä äänestyksessä Harry Potter-kirjailija J.K. Rowling, niin kuin sinänsä. Hän oli saanut aika paljon ääniä, mutta sitten, no, Karjan lehti päätti, että poisti koko äänestyksen ja kaikki muut viitteet siitä sinänsä, että tämä foorumi deaktivoidaan ja on suljettu kaikilta muuta jatkotoimenpiteiltä ja muita vastaavalla. Eli vuoden 2021 vuoden persoonaa tuli mennä tulla valituksi sellainen, jota Guardian ei halunnut. Tässähän on taustalla vähän sitä, koska J.K. Rowling oli hieman twiitannut siitä, kun se oli ihmetellyt Skotlannissa poliisiviranomaiset antoi niin kuin raiskauksesta syytetyt, mitkä tunnisti itseensä naisiksi, niin ne niin kuin meinasi päästä, niin kuin, tai en tiedä pääskö ne niin kuin naisten vankilaan sitten. Että hän twiittasi, sota on rauhaa, vapaus on orjuutta, tietämättömyys on voimaa, ja peniksellä varustetut henkilöt, jotka raiskasivat sinut, ovat naisia. Eli tässähän on aika mielenkiintoinen näkemys sinänsä. Ja tästä syntyi sitten ongelma, transaktivistit ja muut on niin kuin syyttänyt, että tässä kaikenlaista ja muuta. Tämä on tätä woke-kulttuuria jälleen sinänsä. Ja Rowling on nyt nähtävästi, että hän joutunut siihen sotkuun, vaikka hän on kai kohtalaisen vasemmistolainen nainen sinänsä. Sehän sai oikeistolta haukkuja silloin, kun se siinä pakolaiskriisi aikana halusi, että aukasi siis ihmisille kotia, mutta ei, se sitten muista, että omia kartanoita tai kotiaa se ei tainnut aukasta kenellekään. Sai siitä aika paljon hommaa. Muistan silloin vuosia sitten tätä juttua. Nyt vasemmisto on syyttänyt sille, koska se sanoo, että niin, eikö henkilöt, joilla on niin kuin miesten sukupuolen elimet, niin eikö niitä vaarallista laittaa naisvankilaa. Niin tämähän on, tämä aiheuttaa kai vähän huomiota sinänsä. On tässä kai muutakin, mutta tämä oli aika mielenkiintoista. Eli tämä on tietynlaista ohjausta, mitä valtamedia oikeasti tekee. Lukijat tai äänestäjät tässä vaiheessa meinas äänestää väärää henkilöä vuoden henkilöksi. Joten se piti lopettaa tämä tilanne. Tässä on itse asiassa Suomessakin tehtiin tällainen kyselytutkimus itse asiassa. Se oli maahanmuuttajista muistaakseni. Siinä kysyttiin, mikä on sinusta syy negatiivisiin näkemyksiin maahanmuuttajista. Niin se, mikä sai eniten niin kuin kannatusta tai sinä ääniä, oli huonot kokemukset. Niin sehän Suomessa sitten poistettiin muistaakseni alussa heti se vaihtoehto, ja myöhemmin poistettiin kai ymmärtääkseni koko juttu sinänsä ja äänestys. Ei haluttu, vähän liikaa tulee vastauksia, vääränlaisia. Eli tämä on käytännön nykyaikaa valtamediaa ja mediasotaa ja woke-kulttuuria sekä tätä kulttuurillista taistelua sinänsä, kulttuurisotaa ja ynnä muuta vastaavaa. Eli ei voi antaa sen henkilön voittaa äänestystä, joka on kulttuurisodassa väärällä puolella tai esittää vääriä mielipiteitä. Joo, tässä kaikki. Jatko.